Eli moikka moi, täällä on siis Gamer Mohambi. Mä oon nyt pelaamassa tämmöstä hyvää peliä, missä mulla on nyt joka ikinen auto. Jos mulla ei olisi yhtä autoa, niin siinä olisi lukko. Mutta kun mulla on nyt noin paljon rahaa, niin kyllähän mä sillä pärjään. Sitten mulla on täällä myös, katsokaa, täältä näin mä voin mennä mihin tahansa, mutta tällä kertaa mä haluaisin mennä koittaa poliisia. Poliisiautoa tästä. Mennään nyt tänne City Nightiin. Ja sitten kun nyt tää alkoi, tässä pitää näköjään vaan ajaa ja etsiä varmaan jotain. Näyttää ainakin siltä. Mutta tämän pelin tarkoitus on, että ei saa niin kuin törmätä noin, mitä mä äsken törmäsin autoihin kova ainakaan, mutta jos törmää hiljaa, niin silloin se toinen auto menee kuolee. Kattokaa vaikka näin. Näin kattokaa, että jos on toinen auto, mä vähän olisin tönässyt sitä, mutta kun nyt aika loppui ja se on nyt sitten sillä tavalla, että se on tältä päivältä 100